of a white Christmas, just like the ones I used to know. No hei, tässä Laila Annikki. Tänään on joulukalenterin ensimmäinen luukku ja jouluahan vietetään joulun alusaikaa 24. päivään joulukuuta. Ja Leini Valkkyri tulee kylään. No olipa hauskaa, kun pääsit tulemaan. Mitä sulle kuuluu? Hyvää. Jaa, hyvääkö vaan kuuluu? Mulla olisi sulle pieni lahja. Jaa, lahja. Pikkujoululahja vai? En kerro. Oi. Silmät kiinni. No nyt laitetaan silmät kiinni. No niin, kummassa kädessä? No, vasen, Ei. oikea. Kyllä. Oi, mä arvasin, ihanaa. Että... Eikö se ole ihana? Ihanaa. Tämähän on joulukalenteri. No tässä tulikin mieleen, että Suomessa joulukalenterin teki ekana Partiotytöt vuonna 1947, mutta siinä oli kyllä piparkakkujen ja piparkakkutalon kuvia, mutta... Tässä on jotain parempaa. No kyllä, oikein paljon kiitoksia.